2015 heräsi ajatus kesän aikana, että jos lähtisi taas kaivamaan vanhaa harrastusta vähän aktiivisemmin esille ja aloin miettiä, että miten sitä sitten lähtee rakentamaan ja Toyota Corolla löytyi vielä tallista, niin sillä lähdettiin sitten tekemään ensin pohjia kesän ja syksyn aikana. Projekti aloitettiin Uusikaupunkirallista. Ollaan Uudenkaupungin torilla. Katsotaan mitä pystyy tekemään ja koitetaan pitää järki päässä. Sitten syksyn mittaan ajettiin muutama muu kilpailu, nuottikilpailu Suomi-cupin puolella ja oli Turku ja Tampere. Sitten alkoi ajatus itää siitä, että siirryttäisiin nelivetoon. Huikea ajatus. En ole ikinä ajanut tai ollut ajanut silloin. Ja Asumaan Teemu tarjoutui siinä että kalusto häneltä, että hän pystyy tarjoamaan sulle vähän tukea. No sitten käytiin syksyllä myöhään vähäinen lumi ja ajamassa ensimetrit Subarulla ja olihan se aika, sanotaan, että jäi aika sekavat ajatukset. Tosi paljon erilainen, ei juuri mitään samaa Corollaan nähden ja asiat tapahtuu tosi paljon nopeammin. Auto kiihtyy tietysti huomattavasti nopeammin, kulkee lujempaa, paljon painavampi, pysää huonommin. Jäi tosiaan semmoiset aika sekavat fiilikset. Rupesin miettimään, että mitä sillä sitten ajaisi 2016 vuonna. Ja ensimmäinen fiilis, että no, käydään ajamassa tunturia. Että tunturiralli ei ole ajettu koskaan. Että se on ainakin elämyksenäkin jo niin hienoa. Tunturi 2016. Siellä oikeastaan ensimmäisen kerran pääsi sitten ajamaan itse autolla vähän lujempaa. Syksyn keli oli kuitenkin se mikä se oli, liukasta ja mutaa. Tuolla oli sitten lunta ihan riittävästi. Autourheilijat Subaru Impreza koneilla ajokinaan. Se olisi nuotitukset tehty ja nyt mennään katsoa miten ne toimii. Shakedown. Mulla oli ilo saada Linnakedon Antti, muistaakseni 10 kerran tunturin kokemuksella kyytiin. Homma toimi hänen puolestaan aivan uskomattoman hienosti. Kisaan lähdettiin kokemusta hakemaan ja opettelemaan nuottia, koska sitä siellä tulee paljon. Viikon aikana tuli muistaakseni joku 4000 kilometriä siirtymiä ja erikoiskokeita, niin nuotitettuja kuin kilpa-ajat. Pätkäsijoitukset ei ollut kärjessä, mutta ei ollut viimeisiäkään ja se oli ihan sitä, mitä oikeastaan niin kuin itse odotin. Pikkunyppy 8 huomio, pikkunyppy 131 kääntyy. Tunturi kun on kylmä, niin silloin tulee ongelmaksi se, että meinaa jäätyä pystyyn. Koko homma toimi aivan upeasti. Ei ongelmaa.
tapahtumana oli aivan ainutlaatuinen, että eihän sellaista pääse missään muualla kokemaan kuin tunturissa. Tunturin taikaa. Siinä kevään aikana alkoi itse ajatus, että no, nyt kun tässä on kaikkia elämyksiä lähdetty hakemaan, niin mennään ajan Nesteralli nimenomaan MM-sarjan puolella. Täytyy lähteä ihan eri ajatusmaailmasta liikkeelle. Valmistelut alkoi keväällä hyvissä ajoin. Saatiin Huttusen Jari takapenkille vähän antaa tipsejä. Oli ihan tajuttoman kuuma. Tietysti aina saa ajaa jonkun kanssa kilpaa riippumatta sijoituksesta, että missä kohtaa olet tulostaulukossa. Tässä kohtaa muutaman suomalaisen kanssa tuli ihan kivakin kisa siinä. Huolto toimi aivan upeasti ja ennen kaikkea ammattitaitoisesti. Mistään ei tarvinnut huolehtia. Olisiko ollut oikein etuvanne, mitä on saanut niitiin, ja se tärräs sen jälkeen kun ajoi lujaa? Mitään muuta ei ole. Se ihmispaljous, mitä siellä on, aivan omaa luokkaansa verrattuna mihinkään muuta. Lopputuloksissa oltiin 30 yleiskilpailussa. Muistaakseni 79 autoa kilpailun starttasi. Olen tyytyväinen siihen lopputulokseen. Pidin auton ehjänä, pidin sen tiellä ja ennen kaikkea sitten se nuottikokemus, se oli ihan korvaamaton loppukautta ajatellen. North kokonaisuutena niin oli huikea juttu. SM-sarja jatku, lähdettiin Huittisiin. Meinas tarttuu ensimmäinen pronssi, se jäi 2,5 sekunnin päähän. Sitten sieltä Turkuun. Turusta se ensimmäinen osakilpailupronssi sitten tuli. Pirelli-ralli Tampere, finaalikisa. Tilanne oli se, että olin sarjassa 4. Omasin teoreettiset mahdollisuudet pronssiin, joskin se edellytti kavereilta vähän epäonnea. Kalusto on vaihtunut tähän kilpailuun. Tämä on 4. erilainen auto tänä vuonna. Tämä on nyt R4-vireinen Subaru, millä nyt lähdetään. Ja ero N-ryhmäläiseen oikeastaan alusta osalta, että on aika paljon herkempi, kevyempi, kääntyy paremmin, rullaa pikkusen paremmin. Toivottavasti tottuu siihen ennen kuin kisa loppuu. Kilpailu alkoi huonosti. Teikon raviradalla sprinnasin kevyesti, jäi 1 lisävalo kaiteeseen ja siitä 3 lisävalolla Pirelli-rallin pengon pohja yön pimeyteen. Vasen, jatkuu nyppy vasen laita vähän. Vasen 1, oikee, helppo, lyhyt. Se on todella tapahtumarikas EK. Pikku kiukku päälle, tosi hyvä tulos. Yötauolle oli hyvä fiilis lähteä. Loppukisa oikeastaan meni mielestäni niin kuin hyvin. Olin lopputuloksessa 4. Jätin molemmat kaverit Hautamäen ja Koljosen taakseni, mutta se ei riittänyt. Näin ollen olin pisteissä 4. ja kilpailussa 4. Ehjä kilpailu ja taas vähän lujempaa kuin edellisessä, niin ihan hyvä lopetus kauteen. 100. Hyppy keskeltä 2. Oikein. Jäi todella paljon hampaankoloon. Näinpä nyt sitten lähdetään rakentamaan kautta 2017 aivan uusin eväin ja uudella ajatuksella. Enää ei lähdetä hakemaan niinkään kokemuksia, totta kai ne tulee sivussa, mutta nyt lähdetään tosissaan hakemaan mitallisia sarjasta. Aika näyttää, mitä 2017 vuodesta tulee.